Moi. Moi. Siis, mitä vastaa sulla koulukiusaamiseen? Anteeksi. Koulukiusaamiseen Niin mitä? vastaa. Tai niinku, mitä sen pystyy ehkäisemään näin? No, olen sitä vastaan totta kai. Ja ainakin mitä on nyt huomannut tässä, kun omakin lapsi on jo koulussa, niin aika paljon herkemmin puututaan asioihin ja asioista puhutaan enemmän kuin esimerkiksi silloin, kun itse käynyt koulua. Eli ollaan menossa mun mielestä parempaan suuntaan sen, että vaan puhutaan asioista. Ja Onko sinua ikinä kiusattu kotona kouluikäinen tai kouluaikoina vai silleen? no varsinaisesti ei ole mitään sellaista pahaa kiusaamista, mutta on sellaiset tietynlaiset jättänyt jälkensä. Että, no jostain erikoisista korvista ja isokokoisuudesta ja sellaisista. Mitä se niinku, sulla niinku esimerkiksi sun läheisiä, niinku just lapsia, jos niitä laittaisi kiusaamaan? Tai niinku, jotakin sille jännästi? Kyllä mä haluan olla hereillä ja tarkkailla, kenen kanssa ne liikkuu ja on tekemisissä. Ja sillä aina voidaan kysellä säännöllisesti kuulumisia, että niin, mikä heille kuuluu ja miten siellä koulussa menee ja miten kavereiden kanssa. Mitä se niinku vaikuttaa koekeleissä kuitenkin? Että mitä se niinku pystyt olemaan kotona? Nämä on kaikki arkipäivät kotona. Joo, ja he saa nyt isommat valita, että lähteekö he mukaan vai meneekö he jonnekin vaikka kavereille. Mutta niin, mä oon vielä pienemmän lapsen kotona, että hän ei ole vielä edes päiväkodissa. Minkä ikäinen se on? Vuoden. Hän täyttää kesällä 2. Eikö se ole just se, minkä me katsoin lastensairaalan? Joo. Joo. Kyllä aika paljon sattuu niinku minuutakin, kun me katsoin sen videon. Joo. Ja se, mitä se just selitti ja kaikki, että kun friendin kun syntynyt, onko se kuukauden vanha, niin menehtynyt toispäivänä. Ja just tullaan tekemään just siihen, mikä on nyt sydänsairauteen. Joo. On tässä kaikenlaista. Niin seuraava keikka tulee. Seuraavaksi meillä on... Onko meillä ensi viikonloppukeikkaa? Ei. On Eura ja maailmankeikka. Kato. Sinne. Eli Eura ja sitten tätä Maailmankylässä festari onkin sitten Helsingissä Kaisaniemen siellä puistossa. Se on tämmöinen tosi kiva festivaali, missä on paljon erilaisia eri maiden ruokia ja tosi paljon. Mä oon kattonut sun Instaa vähän liikaa. Seuraavin se onneksi vielä. Okei. Melkein poistan ehkä jossain vaiheessa Insta. Ai joo. Ehkä. Okei. Et sä viet susta liikaa aikaa. Vaikka koulutunnit melkein ihmistä. Mitä löytyy heti suoraan viran sivulle, mitä löytyy seuraavaksi. Okei. Pakko vaan seurata. Mä oon vähän nyt aktivoitunut, mä oon huono alkuun. Se me Tuolla kauan. rohkeammaksi. Vissiin seuraava. En ole varma. Okei. Joo, siitä tulee hieno tapahtuma. Mutta se mitä Paula on nyt tai niinku poikia. Joo, tänäänkin näin. Eikin me oltiin rouraamassa ja kyllä me ollaan tekemisissä tässä. Kumminkin, että on vielä sille, nyt tää loppuu ja nyt mä hyljätään teitä. Ei, me ollaan jo aikuisia, se ystävyys säilyy. Oletteko sä miettinyt Paula kanssa, että teette yhteisbiisiä? No meillä on nyt niin omat kuviomme, että lähinnä vaihdellaan muutamaan kulkisiin. En miten, kun siis